Maanantai-iltaa. Siellähän on... Katsokaa, damaake. Siinä on vähän niinku... Vähän niinku jalaka nyt näin. Vähän niinku... vähän niinku damaagea. Tuollakin on vähän damaagea ja... Se tuli semmosesta tasasta 30 metristä alas. Tähän suop näitä uusia näitä. Tämähän on tämmönen ristikko tuo. Tuossa on peililevy. Tuo on Mindbar niinku se emolevy tavallaan ja tuo alla on sitten siitä lähtee niin ristikko niin. Noita saa hommattu, mutta pitää kahta tähän muka minä tuommoisen sitten. Vai? Sijoittaisiko kerralla sitten jossain vaiheessa tuohon panthommiin? Ja kyllä vähän se panthommi kyllä himoittaisi minua. Se on sitten kunnon kopteri, että tuossa on se on aika, tuossa se miinuspuoli on just tuo se vitu, kun se, siinä ei ole kaakosijärintä, se on se helvetin puhelimen kautta ohjattaa, niin se siinähän on vähän niinku tietokonepeliä pelillä, semmoset niinku, niin ne on helvetin herkät ne saatana, kun se hyvin niinku varovasti, pienenkin tiet semmosen tota pikkusenkin liikko, niin se saattaa pyörähtää silloin ja silloin lähetti. Se on niin herkkä tuossa. Eilenkin just kun se oli korkealla vittu, niin pikkunen tuli se virhe. Sormi näpsätti, niin teki liian äkkijyrkän käännöksen ja se lähti alas tulemaan. Mutta se panthomi, niin se on sitten kunnon kopteri. Ja siinä on nimittäin semmonen kamera, että ei tarvi inistä. Jokkainen voi katsoa YouTubesta Panthomia. Mitä Panthomilla on videota tehty. Perusversion Panthomista saa vielä puolella saada. Täytyy miettiä tuossa. Tiedähän on laituri nyt järvessä. Nyt ollaan täällä päästä ihan... Ollaan ihan pitkällä täällä satana. Tässä on ihan syvä kohta, kun kävin tuolla vennellä, ei aero ylettänyt tässä pohjiin. Tästähän taas hyvä viskellekin sitten kyllä virvelillä. Heetellä ja näin poispäin. Kunhan tuossa nyt virvelivehkeitä... Oostelit tuo. Kalastusvehkeitä. En tiedä sitten tuleeko kalastusvehkeitä. Heti osteltiin, jos minä sijoittelen kopterista rahaa. Sijastelen kopterirahaa. Se on semmonen harrastus, että se vettää mukanaan tuo. Tuo kopteri tuo. Mutta otetaan tässä rahassa. Eihän tuohon nyt tuohon kopteritouhun mennä, kun otetaan tuosta maksu. Joo, ja siitä sen ja nelisen sattu. No joo. Nohan minä yhden kameran nyt tuossa ostanut, että sanoitte, että minä olisin melkein suonut sen Panthomin. Panthomin niillä rahoilla jo. Että ei paljon ole tarvinnut laittu. Lisse. Mutta hyvähän se on tuolla aloittu. Opetella. Mutta kuitenkin niin siitäkin on sitten, että tuossakin, että eihän tuolla nyt periaatteessa, no onhan sillä sillapun opeta, mutta kun siinä ei ole kaakosijärintä, niin... Mutta kaakosijärintä, se on paljon helpompi, sen minä tiedän. Ja noissa kalliimmassa kopterissa on niin se kaiken maailman safe-toiminto, ja yhdestä vitun napista painat, niin se kopteri tullut takaisin. Kaikkea semmosia. Kaiken maailman turvatoimintoja. Esteitä, ne osaa väestää itse, ja niin se on vaikka mitään. Että ei tuta... Hello! This is the... Quarter dollar. Do you have a quarter dollar? I have a... Quarter dollar. Ai boy!
I buy things. I buy things. I have a $0.25. How much you get the money? How much you get the money? Hey, you get the money. You get the money, $0.25. You have a money. You have a the money. Yes, yes. It's the key time. It's the key time. Kyllä. Teikka tässä. Lähtee tuosta kohta, niin wheelchairilla hakemaan noita puita tuosta vähän ja veet vittuu sille. Puita ja tuota laittaa saana tuossa lämpiämmän. Näin nikkästi. Tää on tuommoista perus. Mitäpäs ottaa tupakka? Joku kysyy sitten sähkötupakka-hommasta, niin kyllä minä sanon, että minä pyhin persettä niillä sähkötupakilla nyt. Olen minä niin monta kertaa nyt koettanut niillä sähkötupakilla, niin on se semmoista pelleilyä, että ei hyvää päivää. Vittu niitä kaiken maailman vitu osia. Nyt minä uskon, mulla ei tule yhtä sähkötupakkia. Tässä on aito oikea tupakka. Vittu, minä laitan suuhun ja sytytän tuosta piästä, niin ei tarvii sieltä. Persen reikkeen voi pyykiä niillä helvetin vehkeillä. Niin syvälle työntää persen reikkeen, kun vittu uppoo semmonen sähkötupakka. Saatana. Aina niitä sijättejä. Kaiken maailman vitu. Minä menen kaikki vittuun. Yhtä sähkötupakkia tähän mökkiin tulee. No emään tähän se lopetti kertalaakista. Niinhän se pitäis sit tehdä. Kertalaakista ei mitään sähkö eikä mitään nikotiini perkele tuotteita, kun se pitäisi kertalaakista. Silloin se niinku tuota pakko katsoa, on kertalaakista sitten lopettaa. Vittu. Mitä sitä, kun miettii nyt, jos mietittää nyt näin, niin mitä helvetin järkeä on sitä sähkötupakkis vettä, kun sehän antaa seuraava, missä ollaan koukussa sitten. Sen kanssa pellillä. Mitäs tää seuraava siirtyy, kun se pitäis kerralla? Emänällä nyt oli se, nyt teki sen kerralla. Onko se 3 kuukautta jo? 3 kuukautta, kun se on ollut polttamatta. Ja kertalaakista. Kertapierasulla se tekis. Tietenkin pakkokin, kun tuota vaava on mahassa, niin lopettakin. Ei sen puolelle, vaikka siinä nyt vähän sitä motivaatiota ollakin, mutta saatana. Ei mulla vaan onnistunut vittu. Tätä ruppaa aina hermopalaamaan, saatana. Ne jos se jossain vaiheessa saisi pois, niin mikäs siinä? Tai minä sitä ressiä ota. En ota ressiä. Eihän se hyvä tapa ole, mutta minkäs vittu tiedät, saatana. Mutta en ainakaan minä millä sähkötupakilla pelin. Joku tullaa niitä vittu tyrkyttäminen nyt halolla pian, saatana. Puita tässä ja sitten lähdetään maanan lämmityksessä. Ei siinä mitään, töissä on oltu tänne. Aamun vuorossa ja sillä lailla. No problem. Eihän se ennen. Ootuppas nyt. Loppuu silloin. No ei nyt, toukokuussa. Kohtahan se loppuu, se saatana. Koko koulutus. Siinähän sitä on 1,5 vuotta oltu. 1,5 vuoden pätkä mäntys sitten. Tuota niin. Eikä siinä. Pää.
Joo, mutta... Lopuksi. Tämän päivän tähän rupeaa 10 minuuttia video olemaan. Se on hei hei näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.